Ensimmäinen 200 pisteen ylitys. Ivan Lunardi hyppäsi 110 metriä, silloin pisteitä 108,4. Ja samanlainen hyppy veisi hänet komeasti kilpailun kärkeen. Rohkea sanojansa italialainen tulee ja tulee pitkälle. Kyllä, ja menee kirkkaasti kilpailun johtoon. Se oli hieno hyppy Ivan Lunardilta. Se oli todella hyvä hyppy alusta loppuun asti. Hyvä ajoitus, hyvä suunta. Ja erittäin hyvin hän menee määrätietoisesti hypyn päälle ja loppuun asti. Mutta nyt tässä loppulennossa nähtiin, kuinka hän kallistui vielä enemmän eteenpäin. Jannella tuossa kohtaa pikkusen oli takapakkia ja sillä hän menetti metrejä. Tässä vaan vielä vaan pusketaan sinne hypyn päälle ja loppuun asti. 113,5 metriä, toisen kierroksen pisin hyppy, yhteispisteet 224,7 ja kilpailun johtoon.